Nyt mä kysyisinkin, että tässä on tätä kivetyksen likaisuutta ja muuta roskaamista käyty mutta tästä keskustelua, mutta mitä Oulun kaupunki aikoo tehdä sille ihmisroskalle, jota siellä on yllättävän paljon, siis tarkoitan niitä vähäosaisia ihmisiä, jotka käyttää ammattimaisesti alkoholia, huumeita, päihteitä ja ovat ottaneet Isokadun nyt kodikseen. Mä olen huolissani niistä ihmisistä, mutta mä olen huolissani myös niistä oululaisista, joka on ihan selkeä turvallisuusriski. Toisaalta myös Oulun kaupunki, joka haluaa olla matkailun vetovoimainen kaupunki. Se on myös elinkeinoelämälle suuri riski. Valtuutettu Tynkkönen, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Nyt täytyy kyllä sanoa, että olen hyvin pettynyt siihen, että millä tavalla täällä keskustellaan. Tässä kaupungissa ei ole ihmisroskaa. Ei ole. Tässä kaupungissa on ihmisiä, joilla on ongelmia. Ja meidän ei tule kysyä kaupungilta, että mitä kaupunki tekee, että täällä olisi ihmisroskaa, vaan mitä me poliitikot voidaan tehdä, että ihmisiä ei syrjäydy ja ajaudu ulos tästä yhteiskunnasta. Piste.